Moikka! Mä teen tänään blogiin My Dayn pitkästä aikaa. Okei, mä en muista, koska mä oon viimeksi tehnyt My Dayn. Mutta tänään tulee My Day ja tänään on sunnuntai. Päivä joku. Mulla on aiheeseen sopiva paitakin. Mulla on Suomen pystykuropaita. Kello on jo 11. Mä en oo vieläkään saanut tänään mitään aikaiseksi. Mä oon vaan maannut tossa sängyssä. Mutta mun pitäis lähteä nyt pihalle. Pitäis käydä lenkillä. Mutta kattoo nyt jaksaako. Mun isä lähti Hillankaan metsään kautta pellolle vähän kävelemään ja äiti lähti sit sinne mukaan mustikkaan. Mutta me ei mun pikkuvelen kanssa sit lähdetty mukaan, tai me ei voitu lähteä mukaan, koska isän autossa on vaan 2 paikkaa. Niin ei sit päästy mukaan. Mutta kai ne tulee sieltä pian kotiin. Ja näin. Mutta nyt mä alan valmistautua tähän päivään ja menen vaikka pihalle tai jotain, koska pitäis käydä Helyn kanssa lenkillä. Nyt mä otan itteni niskasta kiinni ja mä lähden lenkille. Mä puin äsken ja sammutin mun koneen, koska se on ihan paskana. Tai siis se ei toimi, se tarvitsee kipeästi huoltoa, joten mun on pakko vaan sanoa iskelle tai äitille tai jollekin, että vie sen viimeistään tiistaina huoltoon, koska mä tarviin sitä ja se on ihan paska. No niin, mä lähden nyt lenkille, mutta tää kamera jää kotiin, koska järjestelmäkamera on tosi ärsyttävä kantaa lenkillä. Se painaa niin paljon. Mä tulin siis tosiaan lenkiltä äsken ja nyt mä yritän taas tehdä näitä blogijuttuja koneella. Katsotaan miten onnistuu, koska toi kone tosiaan on ihan sekaisin, mutta yritetään. Pihalla sataa vettä, paistaa aurinko ja tuolla on tommonen tumma keli. Tosi kiva. Mitä tähän? Hyppää tänne! Hyvä! No nyt, Hely sanoo MP tästä säästä. Tällaista huumeri. Tuli tuo vettä. Oi! Alas! Me lähdetään nyt yhdelle laavulle mun äitin ja Helyn kanssa. Ja me mennään sinne autolla ja sitten me varmaan kävellään jonkin matkaa. En mä tiedä oikein missä se on. Mutta joo, Hely lähtee mukaan. Ei syödä.
No niin, Kellykin kun tämäkin heräsi. pysyy atialla, kun tää matkalla. Tää on matkalla. Elä tuu tänne. Hei. Hely, et kaada nyt sitä. No varmaan kasvut on aika Ei. tehokkaat. Pitäisikö meidän mennä se samaa lenkkiä pois? Se oli se lyhyempi. Häh? Kun näyttää vähän epävarmalta tämä keli. Joo. Montako pakettia sulla on? No et sä Hely sitten saa vielä.